autolle.comilta terveisiä ja etenkin ekstra terkut tältä salasotkijalta. Me nimittäin puhutaan tässä videossa vähän enemmän auton puhdistuksesta. Vaikka mä vähän koirahörhö oonkin, niin mä silti tykkään siitä, että mun oma auto on puhdas sekä sisältä että ulkoolta. Ja välillä jotenkin tuntuu siltä, että tämä yhdistelmä iso määrä koiria ja puhdas auto ei ole aina kaikista helpointa toteuttaa, varsinkaan syksyllä. Ja syksy on Suomessa välillä vaan niin älyttömän pitkä, että silloin tuntuu, että saa melkein päivittäin olla putsaamassa auton matkustustiloja. Mitä mä itse teen, niin mä aika usein puhdistan koirien alustat häkeistä niin, että alustat pestään ja putsataan, tampataan mahdollisimman usein niin, ettei sinne ehdi kertyä ihan älyttömän paljon karvaa tai hiekkaa. Häkit voi myös pestä sisältä, jos tuntuu siltä, että varsinkin kurakeleillä niin hiekkaa ja kaikkea likaa kertyy myös häkkien seinille. Mä myönnän, että mä oon itse sen verran laiska siivooja, varsinkin jos tuntuu, että se auto on yhtään likasempi, niin mä kyllä käytän auton sisäpesussa aika pienellä kynnyksellä. Ja jos tuntuu siltä, että auton sisällä alkaa haista vähän semmoinen koiranhaju, niin on myös mahdollista puhdistusliikkeessä käyttää auto otsonoinnissa, mikä poistaa sitten auton sisällä olevan koiranhajun. Kiitos kun katsoit meidän videon. Ja lisää videoita löytyy.